Moikka! Koiran ravintoterapeuttina multa aika usein asiakkaat kysyy, että miksi eläinlääkäri ei suosittele raakaruokaa, tai miksi eläinlääkäri sanoo, että se on huonoksi koiralle, tai miksi eläinlääkäri vähän, jos menee vaivan kuin vaivan takia eläinlääkäriin, niin sanoo, että ei kannata syöttää raakaruokaa, tai vaihan nyt ainakin kasvukaudelle sitten joku kuivamuona. Ja mähän en voi tietää tarkkaan siitä, miksi näin on, mutta minun arvaus on se, että se on tiedonpuute. Koska eläinlääkäri opiskelee ihan muita asioita pääasiassa vuosikausia kuin koiran ruokintaa. Se eläinlääkäri, jota kiinnostaa, niin se hakee itse lisää tietoa. Mutta jos eläinlääkärin koulutukseen kuuluu noin 20 tuntia ruokintaa, niin minusta se on aika vielä pieni osa. Ja toinen näkökulma tähän on se, että jos sä tarvit ravintosuunnitelmaa itselle, niin metkö sä hakemaan sen lääkäriltä? Et. Sä lampsit ravintoterapeutin luo, joka tekee sulle suunnitelman. Eli ei ihmislääkärikään ole ravitsemuksen asiantuntija. Ei hän tee ravintosuunnitelmia ihmisille. Niin toisaalta miksipä eläinlääkärinkään pitäisi niitä tehdä. Eläinlääkärit keskittyy ihan muuhun tosi arvokkaaseen työhön. Hoitaa paljon muita asioita ja koiran terveyttä ja kylläpä te tiedätte, mitä ne tekee, mutta ihan muut jutut on niillä kuin koiran ruokinta. Ja tästä syystä varmasti, että se eläinlääkärillä ei ole niin pitkää koulutusta kuin esimerkiksi ravintoterapeutilla, niin ei ole sitä tietoa. Ja sen takia sitten käännytään valmiitten kuivamuonien puoleen. Ja varsinkin jos koiralla on jotakin oiretta, niin on valmistettu kuivamuonia tietynlaisiin oireisiin, esimerkiksi allergisille koirille. Niin se on helppo sitten sanoa, että sä voit tuolla lähteä kokeilemaan, helpottaako se allergia ja näin. Ja osa eläinlääkäristä opiskelee itse lisää, on kiinnostuneita, haluaa tietää itse paljon lisää, selvittää asioita. On eläinlääkäreitä, jotka on myös koiran ravintoterapeutteja, mutta niitä on tosi paljon harvemmassa. Eli minun mielestä, jos sä haluat oikeasti tietää, mikä sun koiralle on lajityypillinen, terveellinen ja hyvä ruokavalio, joka ottaa huomioon sen yksilön, sen aktiivisuuden, sen mahdolliset ongelmat, sairaudet, yliherkkyydet, allergiat, muut, niin silloin sä käännyt koiran ravintoterapeutin puoleen. Ja niin kuin voin sanoa, että itselläni on ollut koiria kotiruualla, kuivamuonalla, raakaruualla ja koira on ollut kauanko? Jos koira on ollut vuodesta en valehtele mitään, kauan. Pitää ihan laskea nyt huumorilla ja huvin vuoksi. Pian 30 vuotta, 29 vuotta ollut koira. Niin siinä on nähnyt ja kokenut monenlaista niiden kanssa. Mut joo, tässä yhdenlainen näkemys siitä, miksi eläinlääkäri ei välttämättä suosittele raakaruokaa, eikä hänelle välttämättä ole siitä tietämystä, eikä osaa sen asian kanssa opastaa. Ja se on ihan loistavaa, että me jokainen ollaan niin kuin oman ammattimme osaajia. Eli et sä mene fysioterapeutilta kysymään, että miksi sulla on keuhkoputken tulehdus, tai onko sulla keuhkoputken tulehdus. Että näin se vaan menee. Jokainen tekee sitä, mikä on se oma juttu. Ja sitten opastetaan muiden asiantuntijoiden luokse, kun ei itse osaa enää auttaa. Mutta näin onneksi tekee moni eläinlääkärikin. Ne opastaa sitten koiran ravintoterapeutin luokse, jos itseltä loppuu ideat ja konstit kesken. Tämän videon alle mä laitan mun yhteystiedot, jos koiraruokainta kiinnostaa enempi, jos kiinnostaa webinaarit, kurssit, luennot, nettikurssit, muut, niin löydät tuolta videon alta mun yhteystiedot. Moikka moi!